Terve, mun nimi on Jussi Lampi. Olen harrastanut improvisaatioteatteria 25 vuotta vaihtelevalla menestyksellä. Joskus on mennyt putkeen ja joskus ei, mutta siitä improvisaatiossa on kysymys. '94 sitten perustettiin meidän oma ryhmä, Saarisen Eero ja Virtasen Ville ja Samuli Laiho ja sitten myöhemmin Kari-Pekka Toivonen, semmoinen kuin mitä saisi olla. Me oltiin vaan sellainen niin kuin räntätäntä pohjalta, että mennään pitää hauskaa, ja herra Jumala hauskaa olikin. Meillä oli aina se periaate, että jos mennään niin kuin kaseikkoon, niin mennään sitten niin vauhdilla ja rytinällä ja rintarottingilla, että ei, niin kuin, ei kellekään jää mitään epäselvää. Ja, yksi esimerkki oli, meillä oli Espoon teatterissa esitys, ja sitten oli tämmöinen tehtävä kuin kohtaus yleisön antamasta rekvisiitasta. Ja sieltä löytyi semmoinen vanhakunnon Mobira Cityman NMT, semmoinen kunnon tiiliskivi. Sitten mä oon yksin siinä näyttämällä niin kuin sillä, että kas vaan, matkapuhelin, voi vitsit, kohta varmaan joku soittaa, eikö? Virtanen laittaa niin kuin prrt prrt. Voi ei, nyt puhelin soi. Kukahan siellä mahtaa olla? Ja Ville ja Eero molemmat siellä. Niin kuin, niin, kun mä pitää varmaan sanoa jotain. Sitten Ville sanoi, no hei. Mä sanoin, no hei. Täällä on Jussi Lampi. Kukas siellä? Täällä on Saddam Hussein. No hei vaan Saddam Hussein. Että mitäs kuuluu? No eipä juuri mitään. Hei hei. Katka se puhelu. Mä oon siellä niinku lapaset suorana, että mitä, auttakaa nyt Herran Jumala jotenkin. Jolloin päädyttiin siihen, että Ville Virtanen otti rekvisiittakorista semmosen kirkkaan vihreän uimaräpylän ja heitti sen keskelle näyttämään. Eikä suinkaan suostunut tulemaan sinne, eikä Eero myöskään. Mä odotan Improliigalta aika helvetin paljon. Totaalista heittäytymistä, kuuntelua, että se yleisö on siellä ja sit pelataan yhdessä sitä, niin kun pidetään yhdessä hauskaa. Ja siinä mielessä improhan on loistava laji, että tapahtuu mitä tahansa, niin yleisö on niin kun esiintyjän puolella. Että jos se onnistuu, saadaan aikaiseksi hieno tarina, niin se on yleisön mielestä palkitsevaa, kun yleisö niin kuin tajuaa, että se tapahtuu just siinä, että siinä ei ole mitään ennalta sovittua. Ja sitten niin kuin kaikki menee nappiin, niin kuin sillä lailla, että siinä on alku, keskikohta ja loppu ja täys niin kuin parin kolmen minuutin tarina. Niin se fiilis, kun niin kuin väki on sillä lailla, että ei ole mahdollista, mutta jos sitten niin kuin menee kerta kaikkiaan niin kuin päin helvettiä, niin yleisö on kuitenkin sun puolella, että no ainakin kaverit yritti, että siitä kiitos. Mutta sitä niin kuin ennakkoluulottomuutta ja heittäytymistä ja kuuntelua ja positiivista asennetta, niin sekä yleisön että esiintyjien kannalta, niin sitä mä odotan kaikista eniten, koska se on se palkitsevin asia improvisaatioteatterissa. Tämä on nyt kaikille teille, joilla vielä on epäilyksiä, että kannattaako tulla katsomaan Improliigaa. Voin kertoa, että kyllä kannattaa, koska katsojana tulette osallistumaan esitykseen ja sen kulkuun. Saatte heitellä omia ideoitaan. Navan alle ei mennä. Jos mennään, niin tulee ämpäri päähän ja sitä pidetään 3 minuuttia päässä. Sitten sen jälkeen saa jälleen puhua. Mutta se, että improvisaatio katsojan kannalta, esiintyjien kannalta, se on ainutlaatuinen tilaisuus, joka ei toistu koskaan. Tule! Älä ole hölmö! Nyt niin varaat niitä lippuja, ettei mun tarvi korvasta tulla taluttamaan. Seinäjoelle! <tos->